Keskusrikospoliisin mukaan Viron ja Suomen välisen kaasuputkivaurion lähellä merenpohjassa on ulkoisia jälkiä. Israel on jatkanut terroristijärjestö Hamasin kohteiden pommittamista Gazan alueella. EU-komissio patistelee Suomea tekoihin, joilla metsien hiilinielu saadaan kasvamaan. Autolautta Estonian onnettomuudesta on valmistunut Suomen toistaiseksi kallein TV-sarja. Yhdysvaltain avaruushallinto NASA on löytänyt hiiltä ja vettä Bennu Ice-asteroidilta. Viime kuussa maahan saapuneen näytteen ensimmäisten analysointien tuloksia esiteltiin tänään. Uutistoimituksesta hyvää iltaa. Keskusrikospoliisi ja Rajavartiolaitos jatkavat sunnuntaina havaitun Suomen ja Viron välisen kaasuputken vuotokohdan tutkintaa. Kova tuuli ja merenkäynti vaikeuttavat vedenalaista tutkimustyötä. Keskusrikospoliisin mukaan vaikuttaa siltä, että vaurion Baltic Connector -kaasuputkeen on aiheuttanut ulkoinen mekaaninen voima eikä räjähdys. Näissä tuoreissa kuvissa liikkuu Rajavartiolaitoksen vartiolaiva Turva kaasuputkivaurion alueella Suomenlahdella. Sunnuntaina havaitun Suomen ja Viron välisen kaasuputken vaurion syiden selvittäminen jatkuu. Keskusrikospoliisi vahvisti tiedotustilaisuudessa tutkivansa asiaa edelleen törkeänä tuhotyönä. Tässä vaiheessa keskusrikospoliisi keskittyy putken vauriokohdan tekniseen tutkintaan ja tutkimaan tapahtumapaikan merenpohjaa. Jo tässä vaiheessa voin todeta, että merenpohjassa on ulkoisia jälkiä. Ulkoisia jälkiä ei haluta kommentoida tarkemmin. Keskusrikospoliisin mukaan kaasuputken vaurio keskisellä Suomenlahdella vaikuttaa kuitenkin syntyneen ulkoisesta mekaanisesta voimasta eikä räjähdyksestä. Viron merivoimien komentajan mukaan jokin on repinyt kaasuputkea sen toiselta sivulta. Tähän putkeen on kohdistunut ulkoinen voima, joka on aiheuttanut sen vaurion. Tässä vaiheessa en niin kuin pysty ottamaan kantaa, mitä niin kuin Virosta on otettu. Heillä on varmasti omat tietonsa tästä asiasta, mutta esitutkinnassa juuri katsotaan ja selvitetään sitä materiaalia, jota on saatu. Keskusrikospoliisi selvittää myös tapahtuma-ajan meriliikennettä alueella. Yhteistyötä tutkinnassa tehdään erityisesti Viron kanssa, sillä samoihin aikoihin sen talousalueella havaittiin merenalaisen tietoliikennekaapelin katkeaminen. Kova tuuli ja merenkäynti vaikeuttavat vedenalaista tutkimustyötä. Sää vaikuttaa luonnollisesti tuolla keskisellä Suomenlahdella toimintaan. Olosuhteet ovat tuulen noustua varsin haastavat. Työt jatkuvat ja arviomme mukaan vedenalaiset tutkimukset kestävät vähintäänkin useita vuorokausia. Viranomaiset ja poliitikot eivät ole halunneet spekuloida, onko Venäjä tapahtumien taustalla. Suomen kriittisen infrastruktuurin varautumistasoa on nostettu. Venäjä sanoo pitävänsä uutisia Baltic Connector -kaasuputken vaurioitumisesta huolestuttavina. Kremlin tiedottaja Dmitri Peskov sanoi päivittäisessä tiedotustilaisuudessaan, että Venäjä odottaa lisätietoja tapahtuneesta. Peskov nosti myös esiin runsas vuosi sitten tapahtuneet Nord Stream -kaasuputkien räjähdykset. Niiden tekijää ei ole toistaiseksi saatu selville. Suomenlahdella rikkoutui viikonloppuna kaasuputkin lisäksi teleoperaattori Elisan merenalainen datakaapeli. Elisan turvallisuusjohtajan Jaakko Walleniuksen mukaan selvitys tapahtumista on yhä kesken, mutta tapausten ajoitus olisi kuitenkin melkoinen yhteensattuma. Kaapeli ei ole lähellä vaurioitunutta kaasuputkea. Jo ennen Ukrainan sotaa teleoperaattorit olivat huolestuneita siitä, että liikenne- ja viestintävirasto jakoi tietoa merikaapeleiden sijainnista. Traficom ei enää jaa vedenalaisiin johto- ja putkilinjoihin liittyviä tietoja. Tämän kaasuputken lähettyvillä liikkui vaurion syntymisen aikaan 5 alusta. Kuten tästä alusten liikkeistä syntyneestä kuviosta näkyy, ne pysyttelivät alueella myrskyisenä yönä. Yksi näistä on ollut venäläinen alus, mutta loput ovat muiden maiden lippujen alla. Tätä alueen meriliikennettä KRP nyt käy läpi. Nettisivultamme voit lukea 3 eri teoriaa siitä, miten kaasuputki on voinut vaurioitua. Ja kaasuputki on esillä myös NATO-maiden puolustusministerien kokouksessa Brysselissä. Suomi ja Viro eivät toistaiseksi ole pyytäneet muiden NATO- tai EU-maiden apua kaasuputken vuodon selvittelyssä.
NATO-ministereitä puhutti Ukrainan ohella jo tänään kaasuputken vaurioituminen Suomen talousalueella. Puolustusministeri Antti Häkkänen kommentoi asiaa äsken näin. Olen tänään tästä asiasta käynyt keskustelut Jens Stoltenbergin kanssa, USA:n puolustusministerin kanssa, Iso-Britannian suuntaan ja sitten tietysti Pohjoismaiden ja Baltian maiden kanssa. Asiaan on ollut mielenkiintoa, koska tiedetään, että merenalaisen infrastruktuurin suojaus on haasteellista. Ja otetaan lähetykseen mukaan puolustusministerikokousta Brysselissä seuraava NATO-erikoistoimittajamme Maria Stenroos. Maria, miltä nyt vaikuttaa? Tarvitaanko Suomenlahdelle Naton apua kaasuputkivaurion takia? Me emme vielä tiedä eikä kukaan tiedä, koska tutkinta on niin kesken. NATO-pääsihteeri Jens Stoltenberg sanoi hetki sitten tiedotustilaisuudessa, että on vielä aikaista arvioida, tarvitaanko tähän Naton niin sanotusti yhteistä vastausta, joka tarkoittaa sitä, että jos yhdessä puolustaudutaan, niin se koskee myös mahdollisia hybridi-iskuja. Mutta tilanne on se, että ei tässä vielä tiedetä, onko kyse sellaisesta. Ja sitä on tänään täällä korostettu sekä Viron että Suomen puolustusministerit sanoivat, että nyt ei spekuloida syyllä. Antti Häkkänen, jonka tiedotustilaisuus tuossa taustalla on edelleen kesken, sanoi, että vielä on liian aikaista. On maita, joilla on taipumusta tehdä tämän tyyppisiä tekoja, mutta aina myös jonkinlainen vahinko tai onnettomuus voi olla mahdollinen, joten hän ei nyt vielä ottanut tähän sen suorempaa kantaa, lupasi tietoa huomenna. Mutta Suomi ei ole ottanut vastaan, eikä Virokaan, apua vielä muilta mailta tähän minkäänlaista. Esimerkiksi Yhdysvallat ja Hollanti ovat tällaista apua tarjonneet. No Maria, vielä pääaiheena siellä kokouksessa oli tänään Ukraina. Mitä siitä puhuttiin? Ukrainan tuen jatkaminen on täällä huolestuttanut ja toimittajat ovat siitä kovasti kyselleet esimerkiksi Yhdysvaltain puolustusministeriltä. Ja viesti on se, että tuki jatkuu vahvana sekä lyhyellä että pitkällä aikavälillä. Kumpikaan Venäjä tai Ukraina ei tällä erää näytä voivan voittaa tuota sotaa, joten Ukraina on tuettava pitkään. Ja se on tullut myös selväksi, että vaikka Israeliin tarvittaisiin tukea, niin sen varjolla Ukrainan tukea ei pureta. Ja Häkkänen korosti, että ylipäätään tämä Ukrainan tuen jatkaminen on Suomen turvallisuuden kannalta todella tärkeä uutinen. Kiitoksia Maria näistä sinne Brysseliin. Suomi lähettää lisää puolustustarvikkeita Ukrainalle. Puolustusministeriön mukaan uuden apupaketin arvo on 95 miljoonaa euroa. Kyseessä on Suomen 19. puolustustarvikelähetys Ukrainalle. Suomen aseavun yhteenlaskettu arvo on nyt 1,4 miljardia euroa. Israeliin on perustettu hätätilahallitus, jossa on mukana myös oppositio. Terroristijärjestö Hamasin ja Israelin välisen sodan uhriluku on noussut yli 2200. Israelissa on kuollut maan armeijan mukaan 1200 ihmistä. Gaasassa kuolleita on yli 1000. Kotinsa on joutunut jättämään yli 200 000 ihmistä. Valvontakamera kuvaa Beerin kibbutzilta viime lauantai-aamulta. Kahden Hamasin asemiehen murtoyrityksen kibbutzin alueelle keskeyttää pahaa aavistamaton siviili. Hetkeä myöhemmin hänet ammutaan autoonsa. Israelista leviää nyt kuvamateriaalia, missä tavalliset israelilaiset joutuvat Hamasin terroristien järkyttävän teurastuksen kohteiksi. Gaasassa Israelin armeijan pommitus taas vie hautaan kokonaisia sukuja. Palestiinalaisalueella monilta on viety sekin vähän, mitä heillä on ollut. Israelilaisessa pommisuojassa yritetään pitää laulamalla tunnelmaa koholla.
Moi, je suis de passage, mais c'est insupportable de vivre dans un pays avec autant de menaces, de roquettes. Pour vous donner une idée, simplement hier, entre 17h et minuit, il y a eu 100 missiles ou roquettes ou Katyusha ou Grad ou ce que vous voulez, ou Kassam qui ont été tirés sur Ashkelon. Israel on koonnut 300 000 reserviläisen joukot laajentaakseen vastaiskua Hamasia ja muita vihollisia vastaan Yhdysvaltojen tuella. Like any other country, Israel has a bedrock right to defend itself from terrorism and aggression. And our support for Israel's security will remain ironclad. Mutta myös terroristit haluavat laajentaa sotaa. Hamasin entinen päällikkö kutsui televisiossa koko arabi- ja islamilaisen maailman liittymään yhteiseen rintamaan. Tyttäret ja pojat Jordaniassa, Libanonissa ja Egyptissä ovat suurimmassa vastuussa, hän julisti. Terrorijärjestö Hamasin uskotaan siepanneen jopa 200 siviiliä ja sotilasta Israelista Gaasaan. Ulkomaantoimittajamme Antti Kuronen tapasi Nir Ozin kibbutzista siepatun perheen lähiomaisen. Tässä seuraavassa jutussa on aineksia, jotka saattavat järkyttää herkimpiä. Janiv yrittää ylläpitää arkea, vaikka elämä romahti hänen ympäriltään viime lauantaina. Silloin Janivin veli Jair kidnappattiin, samoin veljen 12- ja 16-vuotiaat lapset sekä veljen naisystävä Mirav. Lauantai-aamuna Janiv sai epätoivoisen viestin veljeltään Nir Ozin kibbutzista. He got a WhatsApp message from his girlfriend stating they're hearing gunshots outside and they know that there are terrorists in the kibbutz. We tried calling them after that, we couldn't reach them. We were terrified. We were in a real, real nightmare. Yli vuorokauden epätietoisuuden jälkeen Janiv näki tämän Hamasin propagandavideon. Siinä terrorijärjestö vie Miravin ja Jirin pakolla asunnosta. Ennen sitä hyökkäjät heittivät käsikranaatin taloon. Jirin entinen vaimo, kidnappattujen lasten äiti, oli puhelimessa lasten kanssa, kun Hamas vei teini-ikäiset pojat toisesta talosta. People speaking in Arabic outside the door opened, and I could hear my youngest say, don't take me, I'm too young. That was the last time I had with them. Those barbarians took kids out of their houses and out of their beds, and just kidnapped them, keeping them hostage. It's been 3 days and 3 nights, and I've heard nothing. Epätietoisuus piinaa perhettä, ja Niiv on tuonut äitinsä ja siskonsa luokseen, jottei kukaan jäisi yksin hädän keskellä. Ja Niiv on pettynyt hallitukseen, miten tämä tragedia saattoi tapahtua. What the media shows or the news shows that we need to clear Hamas from Gaza, that's not an option from my perspective right now. After we get the soldiers and the civilians who were kidnapped, after that, we can talk about what to do with Hamas or what to do with Gaza. First priority should be to bring them home. Ulkoministeriö on järjestämässä suomalaisille evakuointilennon Israelista ja palestiinalaisalueilta. Alueella on yli 170 suomalaista, jotka tarvitsevat apua alueelta poistumisessa tai tukea matkustusjärjestelyissä. Evakuointi järjestetään ulkoministeriön mukaan lähipäivinä. Ministeriö kehottaa alueella olevia suomalaisia tekemään matkustusilmoituksen. Ulkoministerin mukaan turvallisuustilanteen heikkenemistä ei voida sulkea pois. Venäjämielinen hakkeriryhmä väittää Telegram-kanavallaan olevansa Verohallinnon sivuille tänään tehdyn verkkohyökkäyksen takana. Verohallinnon mukaan hyökkäys ei vaaranna verotusjärjestelmää eikä asiakkaiden tietoja. Tänään palvelunestohyökkäyksen kohteena on ollut myös kantaverkkoyhtiö Fingrid ja Aktia-pankki. Noin 500 asianomistajaa on ilmoittanut haluavansa osallistua psykoterapiakeskus Vastaamon tietovuotoa koskevaan oikeuskäsittelyyn. Kokonaisuudessa on yli 33 000 asianomistajaa. Heistä runsaat 20 000 on tehnyt rikosilmoituksen.
Kyseessä on asianomistajien määrältään Suomen rikoshistorian laajin käräjäkäsittely. Vuodoista vangittua Aleksanteri Kivimäkeä epäillään muun muassa törkeästä kiristyksen yrityksestä ja törkeästä tietomurrosta. EU-komissio patistelee Suomea tekoihin, joilla metsien hiilinielu saadaan kasvamaan. Komission ilmasto-osaston pääjohtaja korostaa kuitenkin, että Suomi päättää toimista itse. Silti komissiolta tulee joulukuussa suosituksia keinoista. Metsien hiilinielun kutistuminen uhkaa viedä pohjan Suomen koko ilmastotavoitteelta. Suomessa vierailut komission ilmasto-osaston pääjohtaja sanoo komission odottavan tekoja, joilla nielu kääntyisi kasvuun. I think there are scientists and experts in Finland who know better than the European Commission what is possible. So it is not for Europe to prescribe the measures to be taken. What we want to see is that measures are taken. Joulukuussa komissiolta on kuitenkin tulossa suosituksia siihen, mitä Suomen pitäisi tehdä lisää ilmaston ja hiilinielujen eteen. I am told by experts that certain measures are possible, like re-wetting peatlands, for example, more sustainable forest management. There can also be other measures like reducing the harvesting of wood. But I also realize that this is a sensitive matter for Finland. Metsäteollisuudelle hakkuiden rajoittaminen on punainen vaate, joka heikentäisi alan kilpailukykyä ja toimintamahdollisuuksia. Ympäristöalan asiantuntijan mukaan hakkuita on pakko rajoittaa. Eli nyt kun puhutaan tämmöisistä niin kuin sanotaan suuruusluokaltaan yli 10 miljoonaa hiilidioksiditonnin taseesta tai tappiosta suhteessa näihin velvoitteisiin, niin semmoista määrää ei saada kyllä kurottua kiinni, ellei hakkuita rajoiteta. Eli hakkuita pitäisi tuntuvasti rajoittaa? Se on ainoa keino päästä näihin velvoitteisiin. Hallitusohjelmasta puuttuvat asiantuntijan mukaan tymäkät keinot hiilinielujen kasvattamiseen. Puhutaan niin kuin lainsäädännöllisistä muutoksista tai sitten niin kuin taloudellisista ohjauskeinoista, joilla voitaisiin niin kuin saada tavallaan mittavia vaikutuksia aikaan. Et kyllä ne niin kuin loistaa poissaolollaan siinä. Liian pieneksi jäävää hiilinielua pitää korvata ostamalla nieluyksiköitä tai vähentämällä päästöjä liikenteessä tai maataloudessa. Kaikki vaihtoehdot ovat hankalia ja kalliita. Ja pahoittelemme tekstityksen puuttumista äskeisessä jutussa. Lähes 30 vuotta sitten tapahtuneesta autolautta Estonian onnettomuudesta on valmistunut draamasarja. Se tarkastelee tragediaa Suomen, Ruotsin ja Viron näkökulmasta. MTV:n tilaaman sarjan ytimessä on 3 vuotta kestänyt onnettomuustutkinta. I have some names here. Autolautta Estonian onnettomuus on nostettu taas esille. Asialla on MTV, joka on tilannut tragediasta Suomen toistaiseksi kalleimman TV-sarjan. Suuronnettomuus kosketti Suomea, Ruotsia ja Viroa ja juuri se innoitti sarjan luojaa. Kun juttelin kollegoiden kanssa esimerkiksi Ruotsin puolella, niin mä huomasin, että onnettomuus on ihan toisenlainen ja toisen sisältöinen Ruotsin maalla ja päinvastoin päin. Ruotsalaiset tuntuu, että ne ei tiennyt Suomen tai Viron asioista juurikaan. Ja tästä syntyi itse asiassa meidän sarjaan yksi kantava idea, tämmöinen näkökulmakerronta. Estonian uppoaminen kerrotaan onnettomuustutkinnan näkökulmasta. Sarjan pääohjaajaksi valittiin ruotsalainen nousussa oleva ohjaaja Måns Månsson. Den här trippelkombon var för mig en ögonöppnare, men också någonting som jag kände gav mig mod att ge mig in i, att försöka gestalta det med ett finskt perspektiv också. För att jag tror att hade det bara varit svenskt, då hade inte jag vågat. Estonia TV-sarjan päähenkilö on suomalainen tutkija. Hän uskoo aluksi, että turman syö ratkaistavissa paperilla laskennan avulla. Kun hän on tässä kansainvälisessä tutkimuskomissiossa, niin nuorin ja sitten varmaankin myös sinisilmäisin, että haluaa todella selvittää sen syyn ja viedä sen tutkimuksen loppuun. Estonia TV-sarja kertoo 3 maan yhteisestä traumasta, jota ei ole vieläkään selvitetty. Och det hoppas jag någonstans att om den här serien bara parallellt med den liksom nya utredningen och den nya haverikommissionens arbete, om det kan påminna allmänheten i alla våra 3 länder om att så här, ansvarsfrågan fortfarande ligger kvar där.
Yhdysvaltain avaruushallinto NASA on kertonut ensimmäisiä tietoja Bennu-asteroidilta saaduista näytteistä. Osiris-Rex-luotaimen asteroidilta hakemasta tomusta löytyi hiiltä ja vettä. Luotain lähti matkalleen jo vuonna 2016. 4 vuotta myöhemmin alus kosketti asteroidin pintaa vain muutaman sekunnin ajan ja onnistui silloin keräämään kyytiinsä hienojakoista soraa sen pinnalta. Luotaimen pudottama kapseli laskeutui maan pinnalle muutama viikko sitten. The carbon and water molecules are exactly the kinds of material that we wanted to find. They are crucial elements in the formation of our own planet. And they're going to help us determine the origin of elements that could have led to life. Yle.fi:ssä kerromme, miten kellonajalla on vaikutusta kaamosoireisiin. Kuntoliikunnalla voi selättää kaamosoireita tehokkaimmin aamulla kello 7 ja 8 välillä tai iltapäivällä 13 ja 17 välillä. Siellä myös ammattikoulusta, joka antaa nykyään takuun valmistuneistaan. Takuun mukaan työnantaja voi palauttaa opiskelijan kouluun, jos taidot eivät työhön riitä. Ja nuoret haluavat kouluihin kunnon kotiruokaa. Nämä ja paljon muutakin osoitteessa yle.fi. Huomennakin on vetinen sää, mutta on Anniinalla vähän valoisampaakin. Sääkartalta löytyy myöskin paistetta. Näillä näkyy luultavasti perjantaina, mutta siis sää on hyvin syksyistä ja epävakaista. Siihen liittyvät matalapaineet, sateinen ja tuulinen. Viikonloppuna riehui pirjomyrsky. Tänään liikkeellä on toinen matalapaine, mutta tämä ei ole kuitenkaan myrsky, vaikkakin tähänkin liittyy runsasta sadetta ja voimakasta tuulta. Tuo matalapaine vaikuttaa Suomen säähän vielä torstainakin. Perjantaina hetkellisesti kurottaa korkeapaineen selänne, kunnes sitten viikonlopuksi saapuu seuraava matalapaine sateinen. Ja tuo viikonlopun matalapaineen jälkeen pohjoisesta pääsee virtaamaan kylmempää ilmaa koko maahan. Tänään on ollut luultavasti viikon lämpimmin päivä, sillä lämpötila on kohonnut maan lounaisosassa 15 asteeseen, vaikkakin sää on ollut hyvin sateista ja tuulista. Tällä hetkellä sataa erityisesti täällä pohjoisosassa ja lisää on hajanaisia sateita saapunut tänne maan länsiosaan ja isämaan puolelle. Pohjoisessa sade on tullut lumena. Sitä lunta on tullut jo monin paikoin reilu 5 senttiä ja yön aikana lunta voi tulla lisää 5–10 senttiä. Tuo lumi on siis märkää painavaa lunta, eikä todellakaan mitään kevyttä pakkaslunta. Ilmatieteen laitos varoittaa pohjoisessa huonosta ajokelista. Paikoin ajokeli jopa erittäin huono. Tuuli on voimakasta niin maalla kuin merellä ja lisäksi on myöskin aallokkoa. Huomisaamuna noita sateita on siis erityisesti maan pohjoisosassa. Siellä se tulee lumena, räntänä, mutta vettä sataa myöskin maan keskiosassa ja se on hyvin tuntuvaa. Koska se on pilvistä, sateista ja tuulista, niin yön lämpötilat pysyvät melko maltillisina. Pakkasta on lähinnä vain Lapissa. Iltapäiväksi ei suuria muutoksia tapahdu. Yhä vaan sataa räntää ja lunta maan pohjoisosassa. Etelässä tulee sadekuureja. Lounassa kenties sää poutaantuu jo päivän aikana ja aurinkokin pääsee paistelemaan. Perjantai-yönä vahvistuu korkeapaineen selänne, se tietää, että sää selkenee. Yöllä on luultavasti kylmää koko maassa, osassa maata voi olla pakkastakin. Ja perjantai näillä näkymin aurinkoinen poutapäivä, kunnes sitten lauantaiksi saapuu seuraava matalapaine. Suomen miesten futsal-joukkueen karsintalohkussa kuohuu. Näin se vähän on. MM-karsinnoissa on puhuttanut brasilialähtöiset pelaajat, joilla ei ole edustusoikeutta Armenian ja Georgian maajoukkueissa. Ja protestien takia tämä karsintalohkon tilanne on enemmän kuin epäselvä. Itämeren kaasuputkivaurion arvioidaan syntyneen nyt mekaanisesta voimasta ja tapahtunutta tutkitaan törkeänä tuhotyönä. A-studio jatkaa muun muassa tästä aiheesta pääministeri Petteri Orpon kanssa, joka on lähetyksessä vastaamassa myös kysymyksiin ensi vuoden budjetista. Mutta nyt uutisista, näkemiin.